No niin, moro vaan kaikille. Se on Make täällä näin. Mä julkaisin tossa 5 päivää sitten, noin 4 päivää sitten, en mä ihan varma. Kuitenkin useampi päivä sitten videon, että asiat, jotka saa sitten onnelliseksi. Nyt ois sitten sen kyseisen sarjan jakso 2. Tässä mä käsittelen pari asiaa, jotka saa sille ärsyntymään kautta vittuuntumaan, näin, jos näin voi sanoa. No jos niinku joku niinku perseilee ja sä sanot monta kertaa, että hei, vois lopettaa. Niin jos ei se sit tajua sitä tai osaa lopettaa, niin se vituttaa aika useasti. Tai sitten toinen tällaiseen striimeihin kautta mihin taas liittyvä asia. Se, jos jotakuta kiusataan. Vaikka se on no yleensä kyllä mua. Tai jotain, joka on mun streamin chatissa, joka on, no pahempi se on tietysti, että muita kiusattu. Parahan olisi, että ketään ei kiusattu. Ois niinku jees. Sitten kolmas asia tälle videolle, mikä on vitittavaa, on asia, mikä tahansa asia, mikä ei mennyt ihan niin kuin on suunniteltu. Esimerkiksi jos ajattelet striimaa pitkään, sitten yli striimi kaatuu jossain kohtaa. Tää pätee oikeastaan kuin mihin tahansa asia elämässäkin, että et. Tietysti se on ärsyttää varmaan kaikki. Kolmas tällainen asia tai sanonta, eli kaikki hyvä loppuu aikanaan. Tota sääntöä voi periaatteessa allekirjoittaa muutamin eri tavoin. Esimerkiksi jos hyvä leffa loppuu, niin siinä kohtaa, että kaikki hyvä loppuu aikana. Fakta on tää, että siis kyllä sitä voi tossa kohtaa käyttää. Ja sitten voi käyttää muun muassa se, että jos sä oot tapahtunut jotain hyvää ja se loppuu. Niin. Hei, kiitos kun kattelit tän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Jos te haluatte, että mä käsittelen jotain tiettyä aihetta seuraavassa jaksossa, ehdottakaa sitä alas. Tänään taas striimaillaan illemmalla Fortnitea. Ja siellä on jaossa 4000 V-puksia. Pientä spesiaalia 3000. Ehdottakaa muuten sitä spessoja. Moikka!